Tervetuloa taas tänne Leffahullu YouTube-kanavan pariin. 150 euron arvoinen suomikantinen Blu-ray. Se on jakson aiheena. Eli suomikantiset DVDt ja Blu-rayt on usein arvossaan. Varsinkin ne vanhemmat julkaisut formaattien alkutaipaleelta. Tämä johtuu tietenkin siitä, että niitä on painettu niin pieniä määriä ja ne on aikaa sitten myyty loppuun, että ne on melko harvinaista. Tällä kertaa meikäläisen kanavalla on juttua siitä, että meikäläiseen otettiin yhteyttä ja tarjottiin yhdestä perussuomikantisesta Blu-ray-leffasta 150 euroa. Tässä tyhjä kotelo, en näytä sitä vielä. Pidetään pikkusen jännitystä yllä. Eli mikä leffa siis onkaan kyseessä? Se selviää aivan tuota pikaa. Mutta totta kai täytyy ensin mainita, että hei, pistä peukkua, jos tykkäät tästä. Pistä kanava tilaukseen. Muistutukset kellosta päälle näet aina, koska tulee uutta sisältöä. Kanavan tilaaminen on sinulle ilmaista, mutta auttaa meikäläistä todella paljon. Eli iso kiitos kaikille, jotka olette tilanneet tämän kanavan. Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet muun muassa näkee videoita ennakkoon, saavat nimensä johonkin päin videon sekä sitten jakson kuvauksiin. Ja näin voit näyttää, että olet kanavan jäsen, kanavan tukija ja oikein iso kiitos kaikille, jotka olette tilanneet kanavan. Eli mysteeri, elokuva siis. Se on elokuva, jota minulle siis kysyttiin, että haluaisinko myydä. Ja se johtuu siitä, että tein aiemmin kanavalle videon, jossa esittelin harvinaisia elokuvia, jossa oli siis suomikantisia Blu-ray-leffoja tai sitten DVD-elokuvia, ja varsinkin siis juuri suomikantiset, koska niitä on aina painettu vähemmän kuin pohjoismaalaisia julkaisuja. Ne painosmäärät on niin pieniä ja ne on vuosia sitten jo loppuun myyty, jonka takia niistä on tullut arvokkaita, harvinaisia, ja keräilijät ovat valmiita maksamaan niistä enemmän. Kyseessä oli siis elokuva Minä päivänä tahansa, Any Given Sunday, mutta niin, että kannessa lukee Minä päivänä tahansa suomeksi, ja takateksti täällä lukee suomeksi. Suomen lippu myös tuolta nähtävissä. Nämä on siis tätä Warnerin sarjaa. Ja tämä on painettu 2009 sitten, jolloin tämä julkaisu on tullut. Eli yllättävän myöhään siis siihen nähden, että vanhempiakin on olemassa. Tämä on vielä erikseen ohjaajan versio tästä. Tämä on siis tosi hyvä leffa. Yksi parhaita urheiluelokuvia. Mutta joku tosiaan oli nähnyt meikäläisen kanavalla videon, jossa puhun arvokkaista leffoista ja huomannut, että meikäläisellä on tämä kyseinen elokuva Minä päivänä tahansa Suomi printtinä. Ja hän laittoi kysymyksen, että haluanko myydä tämän. Mä en ole halukas myymään kokoelmastani leffoja, vaan mä oon leffahullu, mä kerään leffoja. Ja mä en ole varmaan koskaan myynyt muuta kuin ehkä tuplakappaleita perusleffoista, mutta muuten mä en ole myynyt. Mutta tästä tarjottiin mulle 150 euroa. Yksi leffa, perus julkaisu, suomikantinen toki, mutta 150 euroa. Ja mä aloin miettimään, että pitäisikö mun kuitenkin myydä, koska 150 euroa on ihan mukava summa yhdestä elokuvasta. Tämän lisäksi myyjä sanoi, että hän voi pistää vielä sen Nordic-julkaisun tästä samaisesta leffasta. Eli mä en siis häviä siinä sinänsä mitään, vaan sama leffa pysyy kuitenkin meikäläisellä kokoelmassa. Siinähän on totta kai täysin sama levy myös sisällä, koska tämä on ihan tämmöinen yleinen levy, mitä on käytetty Pohjoismaissa, ja tässä on vielä tämä englanti-ikärajamerkinnät, eli on niinku sama levy kuitenkin sisällä, että 150 siitä, että nämä
kansipaperit on suomeksi. Ja mä aloin miettimään, että pitäisikö mun kuitenkin myydä se, koska tää on semmonen, että tarviinko mä välttämättä just sen suomikantisen. Joo, mä oon kerännyt todella paljon kyllä niitä suomikantisia hyllyyn, ja mä oon tykännyt siitä, että niitä hyllyssä on, mutta silti niin kuin, se vähän houkutteli se hinta 150 €. Viimeksi tää on mennyt huudossa 115 €, 116 €, silloin kun mä tein videon tästä kanavalle. Mä en ole sen jälkeen pahemmin katsellut, että mihin hintaan se on mennyt, mutta ilmeisesti Facebookissa jossain leffakirppiksellä se oli mennyt 120 €. Mutta koska tää on aikaa sitten jo loppuun myyty, eikä sitä liiemmin edes kauhean paljon liiku, joten joku selvästi oli valmis maksamaan tästä enemmän. Ja hän halusi tämän kokoelmiinsa. Ja mä rupesin miettimään, että okei, voisi vähän kiinnostaa. Se, että Nordic Blu-rayta myydään tällä hetkellä huutonetissä sillä 7-10 € hintaa, eli semmoisen saa melko hyvin, mutta tätä kun ei näy liikkeellä juuri ollenkaan, se on viimeksi mennyt 115-120 € ja nyt sitten tarjottiin mun 150 € ja tietty postimaksut, että mä lähetän tänne vielä postissa, niin mä jään oikeasti miettimään, että tarviinko mä just tämän suomikantisen leffan hyllyyn vai kelpaisiko mulle Nordic-julkaisu tästä. Koska se 150 € alkoi vähän kiinnostamaan. Ja koodilla LeffaHullu15 saat nyt 15% alennusta Bad Record Storesta. Eli Bad Record Store on tämmöinen verkkokauppa, josta voi käydä ostamassa itselleen fyysistä mediaa. Eli tykkäät sitten elokuvista ja sarjoista tai vaikka CD-levystä, vinyyleistä tai C-kaseteista, niin Bad Record Store on sinulle juuri oiva paikka, josta voit ostaa nämä fyysisenä hyllyyn itsellesi. Sivustolta löytyy esimerkiksi kaikille leffadikkareille mielenkiintoisia julkaisuja. Sieltä löytyy leffoja esimerkiksi, mitä ei enää välttämättä muualta löydä, koska ne painokset on aikaa sitten myyty loppuun. Sieltä löytyy mukavasti pohjoismaalaisia julkaisuja tai Suomi-julkaisuja, eli sellaisia, mitkä moni varmasti haluaa hyllyynsä ja tykkää keräillä. Ja sieltä löytyy oivaan hintaan kaiken näköistä mukavaa leffaa ja löytyy 4K:na, löytyy Blu-rayna, löytyy DVD:nä, ihan mistä sitten formaatista itse tykkäät. Ja kuten sanottua, myös jos dikkaat esimerkiksi musiikista, vinyyleistä, CD-levyistä, C-kaseteista, niin Bad Record Storesta sellaisia löytyy. Ja kun käytät koodia LeffaHullu15, saat sen 15% alennusta. Ja kun vielä menet YouTuben puolelta, tuossa kuvauksissa alta näkyvän linkin kautta sinne Bad Record Storeen, niin sitten vielä meikäläinenkin hyötyy siitä jotain. Eli kannattaa ihmeessä käydä tuon linkin kautta, ja sitten kun käytät sellaisen koodin LeffaHullu15, niin saat sen 15% alennusta. Eli mikä sen mukavampaa pikkualennus, kun käyt ostamassa itsellesi hyllyyn omaan leffakokoelmaan lisää täytettä. Joo, mulla saattaa olla kokoelmassa myös hiukan harvinaisempiakin, mistä saattaa saada 250-300 €, mutta tämä kiinnosti jotakuta ja mä päätin, että okei, mä teen tällä kertaa poikkeuksen ja mä myyn tämän elokuvan. Mä saan siitä 150 €. Itse asiassa mä sain jo, kiitos vaan ostajalle, joka laittoi rahat tulemaan. Eli kun mä tämän videon on kuvannut, niin mä pakkaan tämän laatikkoon, pistän kunnon pehmusteet päälle ja lähettelen tämän sitten ostajalle. Ja jään odottamaan, että saanko sitten sen Nordic-julkaisun itselleni siitä. Toki ei se paha ole myös ostaa omaan kokoelmaan sitten myöhemmin, koska sitä nyt saa melko hyvän hintaan. Tämä on semmoinen leffa, että on ollut mulla vuosikaudet hyllys ja mä joskus sain aikanaan leffoja halvalla eräältä kaverilta,
niin mä mietin, että onkohan mä saanut tämänkin. Onko ollut sellainen, että mä sain ilmaiseksi tämän leffan, että mä en ole välttämättä maksanut tästä mitään. Tai olenko ostanut sitten muuten vaan halvalla joskus kauan sitten, koska tämä on ollut mulla kokoelmissa todella monia vuosia. Nyt mä tosiaan sain 150 € tästä leffasta. Ja totta kai mä ajattelin, että hei, pistetään video myös kanavalle siitä. Ja niin kuin näyttää, että näitä arvokkaita, harvinaisia ihmiset kerää, tykkää, haluaa niitä suomikantisina ja on myös valmis maksamaan niistä todella paljon. Eli kysymys kuuluu, löytyykö sinulta tämä kyseinen leffa ja tämä kyseinen julkaisu hyllystä? Löytyykö sulta mahdollisesti muita harvinaisia julkaisuja? Monen sitten Suomi-printti Blu-rayta, Suomi-printti DVDtä, jotka myös on arvossaan, tai muuten vaan harvinaisia julkaisuja. Tai keräiletkö sinä niitä, esimerkiksi Suomi-printti Blu-rayta? Entä mitä mieltä sä oot hinnasta? Oliko tämä hyvä hinta vai olisitko ollut itse valmis maksamaan enemmän? Olisitko ollut valmis maksamaan 150 € tai olisitko maksanut tästä paljon vähemmän? Mitä mieltä olet tästä leffasta, jos olet nähnyt? Laita ihmeessä kommenttia. Tämä oli tällainen video tällä kertaa. Näytetään vielä loppuun meikäläisen sitä Suomi-printti kokoelmaa, niin näette pikkusen myös, mitä kaikkea muuta meikäläiseltä löytyy hyllystä.